perjantaina ja koittavat lainaa saada, mut ei sitä muista ku oot maassa. Silloin koot rahoissaan ne piirittääkö haskaa. Lupat maksaa heti asumistuesta, eikö semmosesta ollut viimeksikin puhetta? Come on, auta kaveria lumessa, se tuhertaa, mutta kaikki se on näytöstä. Seuraavana päivänä ei numero oo käytössä. Taas se nähtiin paskan puhujille käyttöä ei oo. Vissiin turpan pitäis leipoo, mutta ala miettimään jotain muuta keinoa. Kun viikonloppu lähenee ja tarvii hykkyä, alanko tavaroitani tyrkyttään kanikonttoriin. Ei keksi keino, joka ei päätä vaivaa. Hei, hei, hei! Jos se lainaat, niin voi maksaa sen takaisin, kun saana minun rahani. Enkä ota tavaksi, että mies söisi sanani. Hei, hei, hei! Jos se lainaat, niin voi maksaa sen takaisin, kun saana minun rahani. Enkä ota tavaksi, että mies söisi sanani.